Mä ajattelin tänään viettää ihan easy aamua, nukkuu niin pitkään kuin mahdollista ja lukee kirjaa. Ja se onnistuikin ihan hyvin, kunnes sitten Iisakki soitti, että me ollaan kuvaamassa ja muistikortista loppu tila, amatööri moka. Mut mä ajattelin jeesaa, olla hyvä veli ja tuoda niille kortin, koska mä haluan kans nähdä mitä matskuun ne saa aikaiseksi. Thanks. Syysloma, Tikkurilan urheilupuisto, Suomen Fudiksen tulevaisuus on täällä. Pelaajia. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Ei ihme, että Suomi tippui just FIFA-rankingin 100 huonommalle puolelle. Olli! Tähän väliin näiden timanttisten lahjakkuuksien kikkavideo. Kertokaa, ketä te olette. VSB-junneen veskari. VSB-junneen keskikentän Dynamo. Sanotte nyt nimet teille. Ei tarvii. Kuka sä oot? Kuningas. Mä kakkonen. Täällä taas tänään pelaamassa vähän furista. Harjoitus tekee metsuri. Vedään heti alkaa joku hieno pyyri. Watch me do my death. Watch him do his death. No, mitä tykkäsitte videosta? Se oli täysin Iisakin käsialaa, myös editointipuolella. Ja mitä mieltä muuten tästä PK-logosta? Onko vähän väärässä paikkaa? Tossa on Naikin logo, tossa on PK-logo. Hyvä duuni Intersport puhos. Tähän vielä pikku kikka. Pallo tosta noi tonne maaliin. Katsotaan onnistuuks. Kamera kädessä. Sinne menee. Nothing's been, nothing's been.
Tulin tänne Teekkarikylään jeesiin Victoria, kun sen pitää hakea uusi Subbari. Ja jos on 17-vuotias, niin silloin ei hirveästi autolla ajella. Ja niin, äijä 17, mä oon 20 ja silloin on opiskelupaikka ja mä kuvaan vlogia. Uutta en tuu tarvitse ainakaan parin päivää. No niin, sit käydään vaihtaa tää Olympyksen linssi johonkin parempaan. Victor on niin pistänyt Subbari oikeaan paikkaan, eli ruokapöydän keskelle. Testataan. Ei toimi. Bassokaiutin taitaa toimii. Oletteko muuten tajunneet, että liikennemerkit on ihan järjettömän kokoisia? Ja musta tuntuu, että kun mä ajoin tänne, niin mä taisin nähdä liikennemerkki, missä on tällainen kohta. Opiskelijakämppä on kyllä iso koko luokka. Makeen väri se haalari sä oot kuule valinnut ihan itse. Kato mitä näyttää tässä kameralta. Onko vähän näitä white balanceit? Näyttää niin oranssi. Victor fiksasi just white balance. Näyttääks nyt valkoisemmat? Eiku pinkimmät. Haluutsä vähän? Mä haluan vähän tietää. 99 Mika Häkkinen. Sun mutsilta sain tommosen. Missäs toi jalonfi? Merkki. Merkki joo. No eti kun ostat mulle, niin mä löin kiinni. Seuraava hankinta. On pakko oikeesti. On. Kello on 6:30. Mulla on huomisen päivä inspisode kokonaan aloittamatta. Siinä menee se 4-6 tuntia. Joten niin, mä taidan lopettaa tämän päivän inspisoden tänne opiskelijakämppään. Tekis kyllä mieli vaan vetää levyksi tähän ja mennä nukkuun, mutta et siinä on monet nukkunut. Pakko mennä painaa duunia. Et huomenna on kello 8 inspisoden liäkeissä.